Mut on vangittu pimeään ja kuolen tänne, kun joku niin päättää. Vangittuna pimeään, äänetön on toiveeni, että loppuisi kipu tai tulisi loppu. Äänetön on toiveeni, minä pelkään niin, että unohdan hengittää. Missä päin on taivas? Kuinka sinne pääsee? Ketä pitää rukoilla, anoa polvillaan palvoa? Missä päin on taivas? Miltähän se näyttää? Kuvailla pilviä, sadetta ja valoa. Toista tahtoisin koskettaa, kohdata katseen ja katsoa tarkkaan. Sua tahtoisin koskettaa. Minä kerron tarinaa, jonka kuut voi kuulla.